Ήρθε πρώτη να. Mun nimi on muuten Ariel. Onpa nättiä piirustuksia. Täällä on aika roskasta. Ajaa. En mä oo aatellu. Koira! Miksi toi koira oli kiinni narussa? Hei, Matteus! Mä katon sun muijaa. Ei kukaan. Liitty vaan seuraan. Tommonen pikkunen viaton täällä. Hei! Antakaa olla. Tässä ja täällä. Sattuko, kun putosi taivalta, kun oot tommonen... Nyt jumalauta lopetatte! Asutko sä täällä? Joo. Mutta eikö ihmiset asu taloissa? Ei mulla oo taloa. Miksi ei? No kun mun vanhemmat ei oo enää kuvioissa. Missä ne sit on? Ne kuoli auto-onnettomuudessa. Vanhemmat kuoli, niin kaikki alkoi mennä sitten ihan alaspäin. Jättäydyin peruskoulusta. En mä päässyt sit jatko-opiskelemaankaan. Sitten musta tuli kodita. Onkohan nekin täällä?